Lupasin tuota ruoanlaittovideota, niin tekastanpa tämmönen lyhyt ja yksinkertainen ruoanlaitto. Ja tuota, eipä siinä, minäpä en sano mikä liha on kyseessä, saattaa ihan itse arvata. Ja ehkä me sitten loppuvideolla paljastan mitä se on. Ja, mutta liha on ruoka ja ei kai sinä muut, aletaanpa leikkaamaan ja katsotaan mitä sitten tehdään. Joo, mä en oo sitten mikään ammattilainen ruoanlaitossa, mutta tuota, tehen semmoista ruokaa kuin osaan. Sitten leikattiin lihat ja nyt mä teen sitten semmoisen operationi, että tietenkin ne vaihtoehtojahan tehdään varmaan yhtä monia kuin on kokkejakin, mutta mä oon nyt muutamat kerrat tehnyt tällä tyylillä, että mä niin kuin huomasitte, niin mä leikkasin nämä pihveiksi. Ja kohta melkeinpä sitten jo varmaan arvostikin, että mitä lihaa nämä sitten on. Sitten yleensä käytän hirveän lihan kanssa aina voita. Voisihan tässä tietenkin käyttää öljyjä ja muita, mutta se jotenkin tuo hirveän liha, kun se on aika kuiva liha, niin minusta se on silleen mukava, että kun sinne käyttää voita, niin siihen tulee vähän lisää semmoista niin pehmeyttä vähän siihen lihan makkuun. Mutta nämähän on makuasioita, että ei varmastikaan ole oikeaa eikä väärää vaihtoehtoa. Joo, ja maustaminen menee sillä tavalla, että kysymyksessäkin on tosiaan liha, niin itse ruukaan sen tehdä silleesti, että mä en käytä oikeastaan muuta kuin suolaa. Pippuria. Ja suolanakin mulla on käytännössä aina käytössä tämmönen hieno merisuola. Ja tämä on aika semmonen lievä, niin tätä saa olla yllättävän paljon tässä lihassa, että se niitä tulee sitä suolanmakua siihen. Ja tämä ideahan ei ole nyt paistaa tätä lihaa kypsäksi, vaan sen verran, että paistetaan vaan tälleen pinta kiinni. Ja sitten vaan otetaan folio tuohon viereen. Ja kun pinta on paistunut tälleen kiinni, että se on niinkä alkaa olemaan kauttaaltaan paistunut. Tuolta näkki, että vielä on ihan pikkusen
Niin sitten nostetaan nyt tuohon folioon. Näin. No sitten otetaan seuraava sotsi tuohon pannuun. Ja yksi mikä semmonen minusta niinku tärkeä asia, minkä itse olen huomannut, niinku niin yksi semmonen tärkeä asia, mitä mä oon itse huomannut tämmösten pihviruokien valmistuksessa, niin ei kannata kovin montaa lihaa ottaa tähän pannuun samaan aikaan. Se yllättävän paljon jähtyy tuo pannu siihen, ottaa kylmää lihaa. Niin kuin jos se ottaisi vaikka kauttaaltin täyteen. Niin. Ei minun mielestä silloin. Ja pippuriannostelus on, tämähän on vähän semmoinen makuasia kanssa aina, että tuosta meidän sirouttimesta vaan, tai mikä mylly, pippurimylly, niin sitä vaan tulee niin huonosti tuota pippuria, että sitä joutuu pyörittelemään aika paljon. Tämä jo meni jo melkein liiankin kypsäksi tuo liha jo. Miten mä näitä paistan, niin tavoitteena olisi se, että kaikilla olisi samaa paistumisaika suunnilleen. Että ja sitten se, mikä minusta on myös semmoinen, minkä mä oon tässä pumpsinut tätä, kun mä oon joskus aikaisemminkin tehnyt tätä samaa, niin niin, tämä jos sen tää onkin paksu pala, tätä pitää paistaa vähän pitempään, niin annetaanpa nyt muitten tuossa olla, niin paistellaan tuota ensiksi vähän. Kun sen esilämmitän, eli paistan tämän silleen, että pinna kiinni, että pysyisi mehut tallella, niin ideana on myös se, että paksumpia paistetaan vähän pitempään. Eli kypsyysaste saataisiin kaikille lihoille suunnilleen sama. Voi olla mustalainemmat pienemmätkin tänne mukaan. No mitä on jäljellä? Mä oonkin tästä jo. Alkaakin olemaan jo niinku satsi kohta valmiina. Ja seuraava vaihe onkin sitten, että tota emäkko on hyvät näin. Niin sitten vaan tota, koska tämähän olisi nyt niinkö varmaan tyyliin niinkö medium miinusta tai jo, ja ehkä jopa raaempikin. Ja tota itse koen näin, että minä haluan hirveän lihan, niin minä haluan kypsänä. Niin, ja minä haluaisin sen mehevyyden säilyttää niinkö mahdollisimman hyvin. Niin tota, mä oon sitten ruukannut tehdä niin, että mä laitan tämän uuniin.
Ja tietenkin tavoitehan olisi uunissa kopaistaa se, että säilyisi mehut mahdollisimman hyvin. No. Ja tässäpä ei oikeastaan tässä vaiheessa nyt muuta kuin niin vielä nämä paistorasvat, mitä siihen jäi pippuria ja sitten siihen jäi pippuria, voita ja suolaa, niin me kaajan ne tuohon sammaan kaikki nyt. Ja tässäpä ei muuta kuin pannaan loukut kiinni. Noin. Ja sitten uuni on asetettu 180 asteeseen. Eli semmoiselle oikeastaan vielä pienemmällekin lämmölle voisi ottaa 170-165. Ja nyt annetaan olla siellä semmoinen 40 minuuttia, puoli tuntia 40 minuuttia. Ja katsotaanpa minkälainen lopputulos me saatiin sitten aikaiseksi. Nyt on sitten se hetki, että maistetaan vähän tätä lihaa ja katsotaanpa minkälaista sitten tuli. Ja käännän tämän kameran vähän tähän lähemmäksi lautasta. Näitä parempi. No sen verran voi paljastaa, että minä leikkasin vähän ja katsoin mille tämä näyttää tämä liha. Ja tämä on ihan tämmönen. Tämä näyttää kypsälle. Tämä on hyvin pehmeä kuitenkin. Ja jos katsoo tätä sisustaa, niin tämä pikkusen punertaa. Eli tämä, jos minä sanoisin, että ravintolassa tilaisin medium plusson, niin se olisi ulkonäöltä aika lähellä tätä. En tiedä, millä se kamerassa näyttää. Ja kudosnesteitä jonkun verran valluu tästä ulos. Että sanoisin, että semmoinen medium plussa oli tämä isoin kappale näistä. Ja nuo muut on sitten pitäisi olla niinku kypsempiä kuin tämä isompi kappale. Mutta voi, enpä kehto sanoa mitä, mutta on aika hyvä. Otetaanpa seuraavaksi tuolta tommonen vähän ohtaisempi kappale ja katsotaan mille se näyttää. Eli täälläkin tämä koostumus on tämmönen ja tätä kun painattaa on ihan pehmeä näin. Ja pikkusen kudosnesteitä nousee pintaan, kun painat siitä sisältä, kun aukaset. Niin tää on niinku ihan täysin kypsän näköinen. Maistetaanpa, mille tämä maistuu. Pitäisi olla toki samaa makusta, kun kaikki on samasta. Joo. Hyvä on ainakin omasta mielestä. Mutta ei kai siinä muuta, niin tämä on tämmönen sunnuntaipäivä ruuanlaittovideo nyt. Ei mitään. Jos haluatte laittaa helposti ruokaa, niin tälleenkin se onnistuu. Ja onnistumisprosenttikin on aika hyvä, kun tätä on vaikea niinkö käytännössä pilata oikein millään, koska tuosta kun paistat lihan pinnat kiinni ja sitten uuniin, niin siitä tulee yleensä onnistuu tosi hyvin ja pihvin paistaminen itselle, niin se nyt ei aina mene ehkä ihan niin kuin täysin nappiin, mutta joo, ei kai siinä. Mie jatkan syömistä ja hyvät sunnuntaipäivän jatkot teille kaikki. Moi moi!